Se tapahtuu jälleen. Google pettää aina. Osa 2000. Nyt 15.7. tapahtuu semmoinen muutos Gmailin osalta, että ulkopuoliset sovellukset ei saa siihen enää yhteyttä, mikäli ne ei ole niin sanotusti sähköpostiohjelmia, eli joilla on oikeus lukea sähköpostia. 15.7.2019 monet ohjelmat lakkaa toimimasta, varsinkin varmuuskopiointiin perustuvat ohjelmat, kuten SMS Backup Plus-ohjelmisto. Se on tämmöisen avoimen lähdekoodin sovellus, jolla sä voit siirtää sun puhelimesta tekstiviestit tai kopioida tekstiviestit luettavassa muodossa Gmailiin, mistä sä voit sitten hakea niitä ja muutenkin hallinnoida sit niitä erikseen. Se myös osaa lähettää puhelutiedot, eli kauan puhelu on kestänyt, koska se on tullut ja mistä se on tullut, niin Google-kalenteriin, mutta tämä kaikki nyt lakkaa toimimasta sen takia, koska tämä ohjelma ei ole virallisesti sähköpostin lukusovellus. Ja tällä nyt siis tämä koko juttu perustuu siihen, että tietoturva. Eli näihin apeihin, mikä on tavallaan semmoinen silta ohjelmiston ja palvelun välillä, niin siihen ei ole enää pääsyä, sit jos et sä täytä näitä uusia kriteereitä, missä ei periaatteessa ole mitään järkeä. SMS Backup Plus on nytten Googlen mielestä sitten tietoturvaltaan erittäin, erittäin vaarallinen sovellus, ja sitä ei sit saa missään nimessä käyttää enää, koska tietoturvasi on vaarassa, vaikka siis sinä siirrät sen avulla sun puhelimesta tekstiviesti periaatteessa Gmailiin omaan hakemistoonsa. Ja tää on nyt sitten se suurin ongelma, koska ohjelmaa ei ole kuvailtu sähköpostisovellukseksi. Se on tietoturvariski silloin automaattisesti. Google siis pettää aina. Tässä on nyt aikaa. Se on tosiaan 15.7. Ensi kuu tulee olemaan tällainen niin kuin palveluiden pilkkomisjuhla tuolla Googlessa. Et siellä Googlella on nyt ilmeisesti haluttu vaan tehdä tästä Googlen palveluiden käytöstä mahdollisimman yksinkertaista. Siis semmoista, että käyttäjiltä viedään toimia pois, koska on ajateltu, että ei niitä kukaan käytä. Tai niitä ei tarvita. Ja sitten nyt ne on tietoturvauhkia. Aikaisemmassa tapauksessa muuten siitä, että mistä mä tein videon viimeksi, niin siinä oli kyseessä se, että toiminto poistetaan sen takia, koska muutama ihminen tai muutama käyttäjäkunnan ryhmä oli ilmoittaneet Googlelle, että se palvelun käyttö on vaikeaa, koska siellä ei ymmärretä sitä, että mitä tarkoittaa synkronointi Google Photosin ja Drivein välillä. Niin Googlella sitten päätettiin, että otetaan tämä koko toiminto pois, koska nämä muutama ihminen. Siis näin. Ja tässä mennään niin kuin samalla tällaisella typeryyslinjalla eteenpäin. Et kuten mä kysyin edelleen aikaisemmalla videolla, että voiko Googlen enää luottaa, niin eiköhän tämäkin ole yksi todiste siitä, että ei. Meiltä viedään paljon. Tämä on toiminut varmaan 10 vuotta tämä SMS Backup Plus-sovellus, tai apihan, tai applikaatio. Niin 10 vuotta on suunnilleen toiminut, 7 vuotta ehkä tarkemmin. Mutta se on aina pyörinyt monella käyttäjällä puhelimessa. Se on niin kuin oikeastaan ollut se yksi ainut sovellus, mitä aina varmasti haluttu asentaa uuteen puhelimeen. Et se on aina seurannut mukana, koska tämä toiminto on niin hyvä. Mä en tiedä, kuinka moni käyttää sitä ominaisuutta, että se palauttaa tekstiviestit sieltä Gmailista puhelimeensa, koska sekin on tietenkin täysin mahdollista. Mutta mulle on ollut tärkeintä se, ja monelle muullekin, jotka on tästä asiasta puhuneet, niin on ollut äärimmäisen tärkeää se, että ne tekstiviestit menee hienosti sinne Gmailiin, ja ne on niin kuin lokeja, ja niitä voi sitten hakea siellä, ja monessa tekstiviestisovelluksessa, mitä tulee puhelimen mukana, niin niissä ei ole hakutoimintoa oikeastaan ollenkaan.
ne on tosi huonoja. Mutta nyt sitä Gmailin omaa sisäistä hakua on voinut käyttää ja se viedään meidän, joo, siis mitään vaarallista tämä ohjelma ei ole koskaan tehnyt. Mitä nyt se on saattanut aiheuttaa jossain tapauksessa duplikaattien näkymistä tekstiviestisovelluksessa, jos ei sitä ole osannut restaurata oikein, mutta se ei ole millään tavalla tietoturvauhka. Ja tällaisia sovelluksia yleensä ei tarvitse niiden käyttää, jotka ei ymmärrä tästä asiasta yhtään mitään, mutta meitä on jonkun verran kuitenkin, jotka ymmärtää. Eli Googlesta tehdään tällä hetkellä ilmeisesti koko ajan enemmän silleen niin kuin tavalliselle kansalle soveltuvaa palvelukokonaisuutta. Hyvät toiminnot, mielenkiintoiset, tietotekniset tällaiset niin kuin toiminnot niin halutaan poistaa. Tietotekniikka halutaan hävittää tietoteknisistä sovelluksista kokonaan pois. Ei ole mitään syytä, että tietokone näyttäisi tai tuntuisi tietokoneelta. Sen pitää olla yhtä tyhmä kuin, tai yhtä yksinkertainen kuin vaikka television. Eli tähän suuntaan Googlen johtajat haluaa viedä Googlea, niin eihän tässä auta enää mikään muu kuin tehdä omat palvelut. Se on vaan sähköpostin osalta vähän vaikeampi operaatio. Kyllähän tietenkin sähköpostipalvelinta voi ylläpitää, mutta se on aika työlästä. Mut voidaanko me enää muuta? Siis niinku, siis tää on aivan järjetöntä. Niinku, palataan takaisin tähän SMS Backup Plusaan. Ja tämähän ei ole ainut sovellus, joka nyt joutuu tämän muutoksen uhriksi. Siellä on paljon muitakin sovelluksia, jotka hyödyntää Gmailia eri tavalla kuin sähköpostin hallintaan, vaan siis sitä pystyy niin kuin on ollut kaiken maailman niin sanotusti creative wavesejä, millä sitä on niin kuin pidetty, tai sitä on hyödynnetty. Mutta nyt se tosiaan, mutta sanotaan joo, SMS Backup Plusan kehittäjä kertoo seuraavanlaisesti, eli koska tämä tuli tää, nyt tämä rajoitin tai rajoitus tuli tietoon, niin näiltä sovelluskehittäjiltä vaadittiin semmoinen vertifikaati, että niiden pitää tavallaan viedä se sovellus sellaisen testin läpi, ja sitten ne voi pyytää oikeuksia, että mitä jos me nyt niin annetaankin näille ohjelmille oikeus tai tälle tietylle ohjelmalle oikeus käyttää edelleen sitä apia, niin se tosiaankin sitä ei hyväksytty. Ohjelmasta ei sinänsä löytynyt vikaa, mutta syy, miksi se ei löytynyt, ainakin mitä kehittäjä kertoo, niin Google oli ilmoittanut juurikin hänelle sen, että koska tämä sovellus ei ole sähköpostilukusovellus, eli tällä ohjelmalla ei voi lukea sähköposteja, niin sille ei silloin voi olla oikeuksia myöskään käyttää sähköpostipalvelua. Ja siten se on sitten tietoturvariski käyttäjille, koska me annetaan sille oikeus, me käyttäjät sille ohjelmalle itse käyttää meidän sähköpostitiliä, mutta Google ei halua, että meillä on oikeuksia esimerkiksi tehdä sitä. Mä haluaisin sanoa, että niinku, tähän mulla ei ole mitään vaihtoehtoista ratkaisua. Mä menetän tämän toiminnan. Mä en pysty enää jatkossa sitten 15.7. lähtien, niin mä en pysty enää sähköpostistani etsimään mun tulevia tekstiviestejä ja etsin sieltä jotain tiettyä asiaa, missä on ollut joskus keskustelun. Mä en pysty siihen enää. Kyllä mä niihin viesteihin, mitkä on sinne mennyt nyt tai ennen, niin ne totta kai sinne vielä synkronoituu, mutta sen jälkeen ei. Et nyt me palataan varmaan siihen sitten, että ehkä jotain vaihtoehtoksi se, että se lähettää vain raiviin semmoisen tyhmän logitiedoston tai tiedoston jokaisesta sähköpostista ja sitten niitä pitää siellä manuaalisesti alkaa lukemaan. Et sielläkin on kuitenkin sitä haku, että kyllä se varmaan jollakin tavalla toimii, mutta ja sitten on yksi vaihtoehto käyttää sitten Googlen IMAP-tukea. Eli Gmailissa on IMAP-tuki edelleen olemassa, niin tällä ohjelmalla pystyy edelleen ottaa IMAP-servereihin yhteyttä ja jatkamaan sitä sillä tavalla, mutta mä veikkaan sitä, ja niin kuin tämä ohjelman kehittäjäkin veikkaa, että
Gmail tulee rajoittamaan myös IMAPin pääsyä. Mä en tiedä, miten se on mahdollista, mutta ehkä sillä, että ne kokonaan poistaa IMAPin, koska eihän sitä mitkään tavalliset käyttäjät käytä. Ei tässä voi enää luottaa Googleen. Se tapahtui taas, jälleen kerran. Jälleen kerran tuli hyvä esimerkki siitä, että... Ja tämähän ei ole nyt suora tällainen niin kuin palvelun vienti käyttäjältä, mutta nyt isketään niin kuin jo sinne tavallaan konepelin alle, millä sitten rampautetaan ja rajoitetaan käyttäjien mahdollisuuksia hyödyntää näitä palveluita. Ja tämä koskee myöskin edelleen G-Suite, että myös ilmaiskäyttäjiä. Tämä ei ole mikään, niin kuin, että vain ilmaiskäyttäjiltä viedään oikeus, vaan siis ihan laajasti koko Google-palvelukirjoa. Oletteko te käyttänyt tämän kaltaista palvelua itse? Tuleeko teille Googlelta viesti, että tilisi datan käyttörajoitus, ilmoitus? Siis mulle tuli tällainen ilmoitus eilen 25.6. missä otsikolla Google-tilit on lähettänyt, tämä eli Google Accounts No Reply, on lähettänyt Google-tilisi datan käyttörajoitus on otsikko. Ja mä olin silleen, että jaaha, mitäköhän mä nyt oon tehnyt. Mutta sitten siellä ilmoitetaankin siitä, että minä en ole tehnyt sinänsä mitään, paitsi että käyttänyt ohjelmaa, joka on nyt sitten tietoturvaltaan ilmeisesti ihan todella vaarallinen, että se heikentää minun tietoturvaa. Tällä muutoksella ja muilla vastaavilla toimilla varmistamme, että datasi pysyy suojattuna ja yksityisenä. Okei. Tämä viesti on tiedotus eikä edellytä sinulta toimia. Seuraavat sovellukset eivät välttämättä pääse enää Google-tililläsi olevaan dataan, mukaan lukien Gmail-sisältöön. Jos nämä sovellukset eivät täytä päivitetyn datakäytäntömme vaatimuksia määräaikaan mennessä, ne eivät enää pääse tilillesi 15.7.2019 alkaen. Ja sitten siinä on se ohjelma SMS Backup Plus. Ja koska ne nimenomaan datakäytännön vaatimukset tuo ohjelma täyttää, se täyttää ne. Mutta sinne on lisätty sitten tällaisia kirjoittamattomia sääntöjä, mistä Google on YouTubessa varsinkin hyvin tuttu. Eli siellä on tällaisia mielivaltaisia sitten päätöksiä tehty, joista ei ole minkäännäköistä dokumentaatiota olemassa. Mutta nyt oli päätetty se, että koska tällä ei pysty lukemaan viestejä, siis käyttäjä ei pysty tuon ohjelman avulla lukemaan viestejä siinä ohjelman sisällä, niin se rikkoo ilmeisesti sitten jotain muuta, mutta se ei rikko datakäytäntöä. Siellä ei ole siinä niissä ehdoissa, niin niissä ei ole mitään mainintaa siitä, että ohjelman, jos se haluaa käyttää Gmailin apia, niin siellä ei ole olemassa sitä kohtaa, että sinun täytyy, tämän ohjelman täytyy osata lukea tai näyttää käyttäjälleen sen Gmailin sisältö sellaisena. Esimerkiksi siinä pitäisi olla niinku ikkuna, mistä mä näkisin mun viestini. Niin sitten sillä olisi ilmeisesti oikeus käyttää, mutta sitä ei ole mainittu. Se oli mainittu sitten tälle kehittäjälle, että kun hän oli tehnyt nämä kaikki testit ja haki sitä erikoislupaa käyttää edelleen sitä apia, niin sillä oli sanottu näin, että ei onnistu. Koska. Niin ei, siis eihän tässä ole mitään järkeä, mutta... Ja tietoturvan osalta tällähän ei ole oikeasti mitään merkitystä. Todellakaan, että jos me ruvetaan IMAPia käyttämään, niin mehän mennään silloin, me ohitetaan kaikki silloin Googlen tekemät, Gmailin tekemät suojaukset, tilisuojaukset ja tällaiset näin. Siellä käytetään silloin yksinkertaista salasanaa ja IMAPia on silloin täys oikeus, että kaikkiin sähköposteihin ja muut. Kyllä siis ihan menee taas, ei. Mutta joo, esimerkki jälleen kerran, että miksei Googleen voi luottaa. Täältä.